Autot ei muuten vaihu. Ai niin perkele. Pienempää. Meni ainakin melkein omilla väreillä. Häh? Meni vähän omilla väreillä. Mitä? Mopo. Mitä? Mä en kuvannut sitä. Hyvä. Oikein tähtäsin sitä. Tässä on 30 alue. Niin onkin. Tässä on ihan oikeesti on poliisi. Mä oon nähnyt. Kerran. Mopolla. Teitä on 35. Röpöti röp röp. Röppiti röppiti. Ei meillä kiinni. Mulla on. Ai. Hauskaa. Ei kyllä ole. Mietitkö jos on vakio skooteri kulkee oikeesti täällä on? Kymkolla. Kulkee 4, ei kun mitä se menee ylämäkeen. Aika nopeasti tuli täyteen tuot. Jep. Kääntää vaan. Moi moi. Ois tässä jahista. Häh? Ois voinut jahista. Älä ihme. Heti kyllä siihen skootteri vittu kanssa. Ei oo sivua. Tää kuvaa meidän pihaan asti. Tää rekistereille tää kohdelle. Ei sillä väliä. Ei tällä saa tehdä yhtään moottoria. Mitä sä teet? En tiedä. Mopo. Häh? Pörinä mopo. TV. 50. Ihan. Niin meet. Vähän omia reittejä. No hyvä, että lähdetään. Joo. Sanotaanko näin? Ei mennä yli nopeutta. Se oli Mori Minkkinen. Mennään nyt tekee melkein 60. Niin. Ja mä vaan niinku puotan menemään alamäkeen. Varo auto. Se pitäisi käyttää vilkkoa, jos se kääntyy puoleen. Meikää motorille. Joo. Ei vittu voi käydä olla ja mennä. Kaupin katsomaan, ei voi lähellä. Vähän pirteempää auto. Siellä on komea auto. Mitä tää auto tekee? Käyttikö se vilkkua äsken?
Mikä? Tuo auto tuossa. Näytti. Mut se ei kääntynyt. Jep. Ihme äijä. Näin. Ai nyt on ainakin tullut liikenneerässä. Jep, Oi, tää oi, oi. on miellyttävää. Tässä se on mopoautolle kiinni. Hirveetä raistaa. Eikä. Vähän leipää kaveelista. Muista tässä se juttu. Häh? Tässä on se systeemi. En muista. Et voinut muistaa. Tässä on 30 rajoitus. Ei tarviikaan. Vai se tuntuu yli mennä jo auttaa. Toihan joutuu väistämään tuo Joo, meitä. niin kuin sillä on 3 asti. Mitä tää mulle lasittaa? En mä jaksa. Mä haluan tätä tasoa. Leipää. Ei se oo ihmettä. Kuvataan hyvää videoita. No, aika pitkä video. Ei muuta kuin YouTube. Anna vaan sun aamun pois. Yleensä teko hattumaan kyylään. Jep. Laita sen perseen tilalle. Teet jollain luokkaa toimittaa troofeista ja nyt ei koeta tuolla. Oi. Tässä on kulkevia alueita. Muista. Tää helvetti. 70 alueen mennään 40. Ohi vaan. En mä enää. Nyt joutuu ryhmittyä takaa tohon kun käy. Aivan.
Että reagoi vilkutti saatana itse. Vois laittaa siihen sen 10 €, mikä se nyt oli. Ai relleen? Niin. Ei se auta välttämättä. Kyllä auttaa. Kun onkin tuo mekaaninen tai joku meisseli. Niin on se. Kun mä, ai. Niin. Kun mä katsoin sitä videoa, missä yksi tässä kämäksessä pitkin kaupunkia, niin sillä vaihtuu heti, tai muuttuu tuossa, tai perkele kun vilkkuu heti. Katso rekisteriä tästä. Perkele kun tää menee lähtee keulille. Se on vähän ikävää. Mikä äijä tuo oli? Eikä tää linkki nyt tuu meidän eteen. Punainen. Mä tiedän sen. Paitsi että ei mitään ois tapahtunut, vaikka mä olisin punaisia päätä. Tää on aika kuppanen valo. Mä nyt tähänkään varmaan pysähtänyt kuin kerran elävästi. Mä oon pysähtynyt yllättävän monta kertaa. Täällä Jos on pääsee ensimmäisenä lähtemään tosta, niin silloin joudut pysähtymään. Koska tää vaihtuu heti, kun tuo vaihtuu putoon. Tää vaihtuu kanssa. Anteeksi. Ei joku 60. Liikkuvis pois. Tuu muutut autosta alta. Sitten. Se Markuksia perkelee. Mistä? Sieltä minä. Mitä vittuja nuo? Isosia skuutteri. Saatana Dehari, teet. Vittu mennään Terpi perkele. En kuvannut niitä. Heppä. Täytyy päästä pyöräilemään. Pyörällä täytyy olla päästä. Niin näet. Tänään päästi yhden tien yli, niin se näytti kättä vielä.